Metadata Excel-tiedostossa. Data halutaan lisätä dokumenttien hallintaohjelmaan, jolloin se pitää validoida ennen lisäystä. Mikäli dataa halutaan validoida muuten kuin visuaalisesti, joudutaan väistämättä joko kirjoittamaan ohjelma, joka tekee sen, tai skriptaamaan Excel-makroja. Nykyisin voidaan harkita myös tekoälyn käyttöä. Tekoälyn käyttö validointiin vaatii kuitenkin tekoälyagentin luomista eli tekoälytuntemusta ja koodausta. VCDF-tekoälypohjainen validointikonversio ja datan korjausohjelma yhdistää mahdollisuuden luoda validointisekvenssejä joko koodaamalla käyttämällä valmiita koodisnippettejä tai generoimalla validointikoodia tekoälyn avulla. Kaikkia kolmea voidaan käyttää rinnakkain. Seuraavassa esimerkissä luodaan uudelleenkäytettävä validointisekvenssi käyttäen hyväksi tekoälyä. Avataan VCDF-ohjelman skriptieditori. Skriptieditorin skripti sisältää tyhjän kooditemplaten, johon tullaan lisäämään validointikoodi tekoälyn avulla. Avataan tekoälysivu. Kopioidaan message-kenttään ohjeet, jonka mukaan tekoäly luo halutut validointisekvenssit. Klikataan hiirellä Generate JS. VCDF lähettää kyselyn tekoälylle ja jää odottamaan vastausta. Vajaan minuutin päästä tekoäly palauttaa lähetetyn viestin perusteella valmiin funktion. Klikkaa JS ja funktio lisätään skriptipohjaan. Uusi funktio lisätään skriptipohjaan aina ensimmäiseksi. Tekoäly saattaa lisätä kysymättä mallin, miten funktiota kutsutaan. Poistetaan se tarpeettomana. Kutsumalli on tarpeeton, koska VCDF on luonut funktiokutsun oikeaan paikkaan. Talletetaan tekoälyn luoma validointiskripti. Ctrl F5 ja avataan Excel uudelleen. Valitaan uusi validointiskripti. Tämä tekoälyn luoma validointiskripti toimii kaikilla Excel- tai CSV-tiedostoilla, joissa rivillä 1 olevat header-kentät täsmäävät esimerkki Excelin header-kenttiin.